jokaisen lämpimästi tervetuloa, hyvät ystävät, tänne uuteen Ruskeasuon seurakuntakeskukseen ja sen käyttöönvihkimismessuun ja juhlaan. Pitkä kaari on tullut päätökseensä. Noin 5 vuotta sitten alkanut hanke suunnitteluineen on nyt kunnialla saatettu päätökseen siltä osin, että uusi Ruskeasuon seurakuntakeskus on valmistunut ja toiminta on voinut alkaa. Tänään näin ollen on sekä tämän seurakuntakeskuksen osalta, mutta erityisesti ajatellen täällä olevaa toimintaa, ihmisten kohtaamista, kaikkea sitä, mikä tulee saamaan sijansa näissä tiloissa, kaikkea sitä ajatellen mieleenpainuva ja juhlava hetki, koska nyt me virallisesti ja myös Jumalan sanan pyhittämänä otamme tämän seurakuntakeskuksen käyttöön. 5 vuotta sitten alkoi tämän tilan suunnittelu, koko hanke silloin vuonna 2009 lähti liikkeelle. Ja nyt tässä ympärillämme me näemme, mikä on lopputulos. Mutta erityisesti, hyvät ystävät, tässä yhteydessä pitää alleviivaten todeta, että itse kukin teistä ja monet muut tulevaisuudessa täällä käyvät ja aikaansa viettävät ja toimintaan osallistuvat ja vastuuta kantavat. Me kaikki yhdessä tulemme sitten tekemään tästä sellaisen itse kullekin mieleenpainuvan ja monellakin tapaa merkityksellisen tilan ja kohtaamispaikan. Tässä meidän käyttöönvihkimismessussa on teidän kirkkovieraiden lisäksi täällä edessä henkilöitä, jotka eri tehtävissä osallistuvat tämän messun toimittamiseen. Kerron ennen alkuvirttä, keitä he ovat. Meidän pastorimme Virva Krantz toimii tässä toisena liturgina ja kanttorina on meille monesta yhteydestä tuttu vieraileva kanttorimme Tuomas Heikkilä, tuolla UPO Uuden flyygelin äärellä istuu. Ja sitten tässä edessä on yhteisen seurakuntatyön erityisdiakonian puolelta Marita Nummelin, joka on keskeinen henkilö ollut tässä matkan varrella tilan suunnittelussa ja toiminnan käynnistämisen valmisteluissa. Yhtä lailla kuin sitten meidän seurakuntamme vapaaehtoistoiminnan diakoni Lauri Anttila monesta yhteydestä sekä nuoristo- että diakoniatyön puolta meille kaikille tuttu henkilö. Ja meidän oivia seurakuntalaismessuavustajia Kaisa Huttunen, itsekin ruskeasuolainen, Mikael Tikkanen, joka on ruskeasuolainen ja itse asiassa tässä tilaisuudessa edustaa myös läheistä yhteistyötahoamme Ruskeasuo seuraa. Ja sitten Liisa-Maria Palmroot, joka on meidän pitkäaikainen messuavustaja, ja suntioina Eeva-Liisa Sammela ja Hannu Hietalahti. Ja tuolla ovella teitä oli sitten tervehtimässä Mia Malm, joka on meidän lastenohjaaja, ja Ulla Hännikäinen, kun on uusia nimiä niin paljon, Ulla on aika tuore työntekijä, niin en ihan ulkoa muistanut Ullan sukunimeä, Ulla Hännikäinen, joka on tässä hankkeessa tuon tuetun asumisen yksikön osalta työntekijänä hiljakoin tullut tänne seurakuntayhtymän palveluksi. Minä olen Hankronimus ja toimin tässä seurakunnassa kirkkoherrana ja toisena liturgina tässä messussa. Ja myöskin Helena Hilvo, joka ei ole nyt juuri tässä, mutta oli tuossa äsken osa teistä ja toivottamassa tervetulleeksi. Meidän diakoniatyöntekijä on tässä myöskin työntekijän ominaisuudessa mukana. Mutta vielä kerran, hyvät ystävät, lämpimästi tervetuloa juhlavaan hetkeen, joka
ainakin näin uskon ja rohkeinen jo ennustaa, niin lähtemättömästi tallentuu mielimme ja sydämiin. Tätä päivää on odotettu pitkään, nyt se on koittanut. Jalku Virtenä on meille hyvin tuttu virsi, joka osaltaan viestittää sitä kiitollisuutta, jota saamme kokea. 329. 329. Siitä ensimmäinen, toinen ja neljäs säkeistö. Ystävät, tämä on ensimmäinen messu uudessa seurakuntakeskuksessa. Raamattu meille kristityille tärkeä ja merkityksellinen kirja. Kirja, joka kertoo toisaalta Jumalan toiminnasta vuosisatojen ja vuosituhansien saatossa ihmisten ja ihmiskunnan elämässä. Ja kirja, joka kertoo myös siitä, kuinka eri aikakausien ihmiset ovat kokeneet ja kokevat hyvän Jumalan toiminnan. Niin Raamatussa meitä kehoitetaan pyhittämään meille merkitykselliset asiat Raamatun omalla sanalla. Ja sitä kautta ikään kuin kiinnittämään huomiomme, ymmärryksemme ja tunteemme ja tahtomme näihin asioihin ja niiden merkitykseen ja vaikutukseen. Tämä lähestymistapa on, voisiko sanoa, hyvin tunnusomainen ja eräällä tavalla ihan luovuttamaton. Silloin kun otetaan käyttöön tilaa, jossa myös sakramentteja, kastetta ja ehtoollista toimitetaan. Nykypäivänä meillä on tietysti monia muitakin asioita tässä meidän lähellämme, kuten esimerkiksi se, että kännykkä saattaa pirattaa, kun äsken tapahtui, mutta emme anna senkään häiritä. Sekin kuuluu elämään. Mutta seuraavaksi me kuulemme, emme toisenlaista kännykän ääntä, vaan nimenomaan Jumalan sanaa, joka, kuten todettua, niin osaltaan
kertoo, mistä on kyse silloin, kun tällainen sakraali tila otetaan käyttöön. Tila, joka kuitenkin on myös hyvin monen toiminnan toteuttamisen paikka. Niin kuin tämä iso sali, seurakuntakeskuksen niin sanottu kirkkosali, tulee olemaan. Ja ensimmäinen teksti, jonka meille pitkäaikainen messuavustajamme Liisa-Maria Palmroth lukee, on Efesolaiskirjeen luvusta 20. Ole hyvä, Liisa. Te olette kiviä siinä rakennuksessa, jonka perustuksena ovat apostolit ja profeetat ja jonka kulmakivenä on itse Kristus Jeesus. Hän liittää koko rakennuksen yhteen niin, että se kasvaa Herran yhäksi temppeliksi. Ja hän liittää teidätkin hengellään rakennuskivinä Jumalan asumukseen. Kiitos. Rakennukset tehdään konkreettisista aineista. Tähänkin rakennukseen on paljon kiveä, betonia, terästä. Monta muuta materiaalia käytetty. Mutta kuten hienosti tässä Paavalin kirjeessä efesolaisille todetaan, niin varsinaiset rakennusainekset ovat ne ihmiset, jotka näitä tiloja käytämme. Ja jotka tuomme tänne sen elämän, sen toiminnan, sen lämmön, sen tunnelman ja ne tapahtumat, jotka täällä saavat sijansa. Ja kaiken perustana, kuten äsken kuulemassamme kohdassa oli, kaiken perustana on sitten Jumala itse ja erityisesti pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa, joka on se vahva kulmakivi, jonka varassa sitten kaikki muu seurakunnassa rakentuu ja tapahtuu. Toinen Raamatun kohta, jonka Mikael Tikkamäki Ruskeasuo-seuran edustajana meille lukee, on toisesta Paavalin kirjeestä roomalaisille sen 15. luvusta. Onhan kirjoitettu, kuinka ihanat ovat ilosanoman tuojan askeleet. Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemiseen synnyttää Kristuksen sana. Meillä on monia aisteja, ja kuulo on yksi varsin keskeinen. Kysynkin muuten, kuuluuko tämä minun ääneni sinne taakse asti? Hyvä. Meillä tulee tänne kyllä äänentoistolaitteet, mutta ihan kaikkea ei ole vielä juhlamessuun saatu toimitettua paikalle, jotenka tullut mukaan sitten. Ääni kuuluu, vaikka sitä ei tässä voikaan sähköisesti vahvistaa. Kuinka ihanat ovat ilosanoman tuojan askeleet. Siis hän, joka tuo iloista viestiä, myönteistä sanomaa, mutta ei aina tietysti vain puhuttuna viestinä, vaan myös erilaisella tekemisellä, läsnäololla, hyvin ajoitetulla kuuntelemisella ja niin edelleen. Mutta että Jumalan sanaa, kun me kuulemme, niin se synnyttää meissä sitä iloa, sitä toivoa, sitä uskoa, joka kantaa elämään. Ja itse asiassa jo silloin, kun emme vielä ymmärtäneet, mitä kuulemme, niin jo silloin me olemme saaneet kuulla sen sanan, jonka Jumala on meille osoittanut. Ja jonka kautta hän on meille uskon lahjoittanut. Nimittäin silloin, kun meidät kastettiin, silloin nuo Jumalan sanat on jo lausuttu. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minä. Näin Jumala sanoo, ja tähän iästämme riippumatta elämäntilanteestamme riippumatta me saamme uskoa ja luottaa. Ja se kertoo siitä, että ensisijaisesti ja viime kädessä usko on aina Jumalan lahja. Kolmas
Raamatun kohta, jonka Marita Nummeli meille lukee, on ensimmäisen korinttilaiskirjeen luvusta 10. Puhun teille kuin järkeville ihmisille ainakin. Harkitkaa, mitä sanon. Eikö malja, jonka me siunaamme, ole yhteys Kristuksen vereen? Ja eikö leipä, jonka me murramme, ole yhteys Kristuksen ruumiiseen? Leipä on yksi, ja niin mekin olemme yksi ruumis, vaikka meitä on monta. Sillä tulemme kaikki osalliseksi tuosta yhdestä leivästä. Kiitos. Paavali käyttää tällaisia aikaa osaltaan hauskoja ilmaisuja, niin kuin tässä. Puhun teille kuin järkeville ihmisille ainakin. Eli toisin sanoen yksi sellainen merkityksellinen asia, joka meidän käyttöömme on annettu jo synnyin lahjana, on se, että meillä on ymmärrys, järki, jonka kautta me arvioimme erilaisia asioita ja joka mahdollistaa sen, että voimme toimia haluamalla tavalla. Eli toisin sanoen voimme harkita, mitä tehdä ja sitten päättää, että teemme. Tuolla vähän taempana istuu kolme nuorta kaveria, jotka tuossa ennen kuin messu alkoi, niin tervehdin heitä ja toivotin tervetulleeksi tänne käyttöönottomessuun. Ja he osaltaan edustavat sitä ikäluokkaa, sitä sukupolvea, joka varsin tarkkaan ja voisi sanoa sillä tavoin järkevästi arvioi asioita, sitä mitä ympärillä tapahtuu. Nuoret ovat hyvin mukavalla tavalla meitä vähän vartuneempia, opettavaa joukkoa, koska he rohkenevat monesti myös sanoa asiat suoraan, kiertelemättä ja kaartelematta. No niin kuin tiedämme, niin kun aikaa kuluu elämässä, niin ehkä tietynlainen tällainen, että onko se niin tai näin, suhtautuminen saattaa muuttua hieman sellaiseksi, että ei joko taivaa vähän niin kuin sekä että asiat menee jo vähän näin lomittaamme ja näemme vähän pidemmässä perspektiivissä asioiden sisältöä. Mutta yhtä kaikki se, että täällä on monen ikäisiä jo nyt tässä tilanteessa läsnä, kertoo siitä, että tämä on kaiken ikäisille, millaisessa elämäntilanteessa olemmekaan, kaiken ikäisille tarkoitettu paikka, niin kuin koko seurakunta. Aivan pienistä lapsista jo elämän sinne ehtoopuolelle ehtineille ihmisille tarkoitettu olohuone, tarkoitettu koti, tarkoitettu seurakuntatoiminnan vahva tyyssi. Ja nyt erityisesti täällä Ruskeasuola. Ruskeasuola, joka on meidän Meilahden seurakunnan yksi neljästä asuinalueesta Kantameilahden rinnalla. Niitä vanhimpia asuma-alueita tässä seurakunnassa, jossa itse asiassa tuolla Nousiaisten tie 6 oli tämän seurakunnan ensimmäinen, kun seurakunta itsenäistyi vuonna 1956, ensimmäinen toimipiste jo ennen kuin seurakunta oli itsenäistynytkään. Meilahden kirkkohan rakennettiin vuonna 1954. Mutta niin kuin tiedämme, niin vuodet ja vuosikymmenet eivät tule yksin. Se tila oli palvelut aikansa, oli aika tullut katsoa eteenpäin ja pyrkiä mahdollistamaan uusi, toimivampi, valoisampi, helposti löydettävissä oleva ja vapaan kulun myös, jos on vähän hankala liikkua, seurakuntakeskus. Ja nyt, hyvät ystävät, se on valmis. Ja niin kuin tuossa Maritan lukemassa kohdassa todetaan, niin paitsi että täällä kasteen kautta otetaan seurakuntaan sitten uusia jäseniä, niin täällä on tarjolla aina kuin yhdessä messussa olemme koolla, niin myös pyhä ehtoollinen, myös tänään.
Ja eikö se malja, jonka siunaamme, ole yhteys Kristuksen vereen, ja eikö se leipä, jonka murramme, ole yhteys Kristuksen ruumiiseen? Eli tämä yhteys, joka kasteessa on jo alkanut, sitä Jumala haluaa vahvistaa aina pyhän ehtoollisen välityksen. Ja sitä kautta ikään kuin henkisesti ja hengellisesti, täällä on hyvä tulevaisuus, henkisesti ja hengellisesti ikään kuin tankata meitä. Me tarvitsemme päivittäin ravintoa, säännöllisin väliajoin me tarvitsemme myös sielullemme ruokaa ja ravintoa. Että erityisesti toinen toistemme parhaaksi toimimisen alueella me voisimme toimia järkevästi, niin kuin Paavali meitä kehottaa tekemään. No nyt, hyvät ystävät, seuraavan lyhyen hiljaisen hetken aikana jokainen teistä voi miettiä, mikä on se päällimmäinen tunne, se keskeisin ajatus, joka sinulla nyt on, kun tätä uutta seurakuntakeskustelua. Mikä on se asia, jonka erityisesti sinä toivoisit tämän seurakuntakeskuksen kautta ja välityksellä tulevan sinun elämääsi sellaisena voimavarana, iloa, hyvää oloa, turvallisuutta synnyttävänä tekijänä. Ja kun jotain asiaa oikein keskittyneesti miettii, niin sitä tukee se, että hetkeksi sulkee silmänsä. Näin ainakin itse seuraa. Silmäni, ehkä tuo yksi asia on ainakin itselleni kirkas. Tulevaisuus näyttää, kuinka hyvin se itse kunkin meidän kohdalla sitten toimii. Mutta yhdestä asiasta voimme olla varma, ja se yhdistää meitä kaikkia. Jumala on hyvä, ja hänen hyvyytensä ravitsee meitä myös tässä. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, tämän ruskea suon uuden seurakuntakeskuksen. Ja siunatkoon kolmiyhteinen Jumala kaikki ne ihmiset, jotka tänne tulevat. Ja olkoon tämä tila ja tämä sali pyhitetty Jumalan huoneeksi ja koko seurakunnan kodiksi. Jumala, taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua tästä seurakuntakeskuksesta, joka on Jumalan ja ihmisen kohtaamisen, ihmisten keskinäisen tukemisen ja jakamisen, rukouksen, hiljaisuuden ja myös kiitoksen paikka. Me kiitämme kasteen lahjasta, jolla olet osoittanut meitä kohtaan armoasi. Kiitämme sanastasi, joka tuo meille pelastuksen toivon. Kiitämme ehtoollisen sakramentista, jossa tulemme osallisiksi Kristuksen ruumiista ja verestä. Kiitämme musiikista, jolla voimme sinua ylistää. Kiitämme arkipäivän lähimmäisen rakkaudesta, jolla saamme olla toteuttamassa sinun valtakuntasi tulemista päivittäin. Ja kiitämme myös iankaikkisen elämän toivosta, jonka olet meille lahjoittanut. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, sinä olet kaiken alku ja päämäärä, sinä pidät voimassa kaikkea elämää luomakunnassasi. Kiitos ja ylistys olkoon sinulle, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän vapahtajamme.